My wife left me the other day. When she left, I could hear her say, you know you can't win your way. She left me with a heart of gold. When my money's all gone and I wore out my shoes. Nothing seems to hang around but the blues. Lord, I don't know what I'm supposed to do. She left me with a heart of gold. Oletko koskaan miettinyt, miltä tuntuisi jättää taakse työ, kiireet, ikävät velvollisuudet ja pimeät talvet ja nauttia elämästä? Samuta maailmaa vapaana ja villinä kuin kesälaitumelle kirmaava varsa. Nomadinen elämäntapa näyttää suuntaa mobiilille tulevaisuudelle ja ammentaa menneestä, tutkimusmatkailijoiden, filosofien ja irtolaisten arjesta ja ihanteista. Elämäni nomadina kertoo maankiertäjistä, jotka ovat tehneet elämässään rohkean ratkaisun. He ovat vaihtaneet työn ja omistamisen seikkailuihin ja joutilaisuuteen. Nomadit elvyttävät henkiin yksinkertaista elämäntapaa, jossa elämän sisältö ja jännittävyys päihittävät kuluttamisen ja omistamisen tarpeet. Nauttivatko he elämästään? Mistä he ovat löytäneet elämän tarkoituksen? Ovatko he onnellisia? So you want? Yeah, sure. Päivi Kannisto on vuonna 1970 syntynyt kirjailija. Hänen uusin kirjansa on nimeltään Elämäni nomadina. Päivi, mikä on nomadi? Nomadi on henkilö, joka matkustaa täysipäiväisesti. Hänellä ei ole kotia, ei pysyvää työpaikkaa tai vain yhteen paikkaan sidottua ystäväpiiriä. Eli koko maailma on tavallaan hänen kotinsa. Ja tässä kirjassa tein sellaisen rajauksen vielä, että nomadit ovat matkustaneet vähintään 4 vuotta. Eli sillä suljetaan pois tämmöistä lyhyttä 1-2 sapattivapaata pitävät. Kyllä, koska heidän matkansa on sikäli erilainen, että he yleensä palaavat kotiin tuttuihin olosuhteisiin, kun taas nomadien koti on siellä, missä he kulloinkin sattuvat kulkemaan, olkoon se sitten veneessä tai polkupyörän tarakalla. Koska lähdit Suomesta? Lähdin Suomesta 2004. Miksi? Mä työskentelin silloin liikkeenjohdon konsulttina ja elämä oli kaikin puolin vaurasta, turvallista ja hyvin suunniteltua ja siitä tuntui puuttuvan jotakin spontaaniutta ja seikkailuja, joita lähdin tältä matkalta hakemaan. Mistä sait aiheen kirjaan? Me oltiin matkustettu 2 vuotta, kun me törmättiin Kuala Lumpurissa Malesiassa kanadalaiseen mieheen, joka korjasi 2 viikkoa vuodesta Ferrareja ja lopun aikaa matkusteli ympäriinsä. Hän oli matkustanut näin 28 vuotta. Oho. Mua jäi tämä aihe vaivaamaan. Mä rupesin miettimään, että kuinka paljon meitä on maailmalla, miten kukakin matkustaa ja minkälaisia tavoitteita heillä on matkoilleen. Kirja on tarkoitettu kaikille matkailusta kiinnostuneille, jotka miettii 1-2 irtiottoa tai pidempää matkaa. Se kertoo käytännön asioista ja se kertoo myöskin tämmöisen elämäntavan filosofiasta. Ja kirja on myöskin mielenkiintoinen sellaisille henkilöille, jotka miettii elämässään uudenlaisia ratkaisuja. Olkoon se sitten vaikka maalle muutto tai työstä luopuminen tai uran vaihto. Mitä kirja käsittelee? Kirjassa haastattelin 30 nomadia ja siellä kerrotaan heidän elämänfilosofioistaan, miten he ansaitsevat elantonsa, miten he matkustavat, missä, minkä takia. Ja sitten luodaan myöskin mielenkiintoinen katsaus elämäntavan historiaan. Siellä selvitetään tämmöistä kaksipuoleista kuvaa, mitä täysipäiväistä matkalaista yleensä vallitsee. Heitä joko ihaillaan
suurina seikkailijoina tai halveksitaan irtolaisina. Kirja alkoi henkilökohtaisesta intohimosta, mutta huomasin pian, että sille oli myöskin laajempaa kiinnostusta. Tänä päivänä liikkuvuus on muotitrendi. Kumpi sä oot? Irtolainen vai seikkailija? Molempia varmaankin, ehkä enemmän jälkimmäistä ainakin muiden silmissä. Kiitos haastattelusta, rakas. Kiitos. Nomadien matkassa ratkotaan elämän suuria mysteerejä ja etsitään vaihtoehtoja, vapautta ja onnellisempaa elämää. Elämäni nomadina. Kirjoittanut Päivi Kannisto. Kirja julkaistaan elokuussa 2012. Lisätietoja osoitteesta www.atenakustannus.fi. I see my old power run for the leg of gas. Oh Lord, I wonder how long this will last. They're talking about the blues and I got to leave. Well, she left me with the heart of me. Oh, everything is against me and it don't seem right. For me to go on praying every day and night. Oh Lord, I don't know what I'm supposed to do. Because she left me with the heart of me. Oh, she left me with the heart of me.